Moi. Tosiaan, nyt mulla on asioa vähän Inkerin hamsterimaailmakanavasta. Tosiaan siis, mä lopetan sen kanavan. Inku ei tykkää olla kameran edessä. Tai siis silleen, että se vaan lähtee saman tien karkuun. Että vaikka se kököttäisi paikalla ja sitten laittaa kameran siihen, niin se niin kuin lähtee saman tien. Niin siksi ei tule videoita usein. Niin mä nyt sitten ajattelin, että mä piilotan sen kaikki videot. Ja joo. Tosiaan mä en poista tätä kanavaa, vaan mä laitan sen nimeksi KHT Kultapani. Elikkä te löydätte Inkerin kanavan nykyään KHT Kultapanille. Mä nyt annan sen vähän aikaa vielä olla tollasena, että niinku, et te näette sen Inkerin Mika-video-ilmoitusasian. Mut joo. Katsotaan nyt sitten, mitä tulee. Mut tosiaan siis inkkuvideoita tulee silloin tällöin mun kanavalle nykyään. Ja joo. No, moikka!